Olen Sinikka Torkkola, Vasemmistoliiton kansanedustajaehdokas Pirkanmaalta. Olen tehnyt 30 vuotta pätkätöitä. Siivoojasta sairaanhoitajaksi, tehdastyölästä toimittajaksi ja sihteeristä tutkijaksi. Koulutukseltani olen yhteiskuntatieteiden tohtori ja sairaanhoitaja. Tällä hetkellä työskentelen Tampereen yliopistossa terveysviestinnän tutkijatohtorina ja pääluottamusmiehenä. Edustan yli 1000 työntekijää. Vaalimottoni on toivoa, turvaa, tasa-arvoa. Toivo merkitsee Suomen ja maailman muuttamista sellaiseksi, että voimme katsoa luottavaisesti tulevaisuuteen. Tarvitsemme lisää työpaikkoja, kohtuuhintaisia asuntoja ja riittävää toimeentuloa jokaiselle. Perustulo on keino lopettaa vähävaraisten ihmisten pomputtaminen. Yhdenvertaiset mahdollisuudet opiskella, sivistyä ja kasvaa ihmisenä kuuluvat jokaiselle. Turva merkitsee, että saamme sairaana hoitoa, vanhoina hoivaa ja turvattomina suojelua. Turvallinen elinympäristö edellyttää rauhan edistämistä sotaan valmistautumisen sijaan. Luonnon monimuotoisuuden varmistaminen on myöskin ihmisen elämisen elinehto. Tasa-arvo merkitsee yhdenvertaisia oikeuksia jokaiselle. Elää, tehdä työtä, opiskella, rakastaa, perustaa perhe, saada hoivaa ja hoitoa, harrastaa kulttuuria ja osallistua yhteiskuntaan. Siis myös käyttää äänioikeutta.